Morjens se on Super Peppu 8 tosta Videomaster Toysta. Tänään me pelataan tämmöstä peliä kuin Happy Wheels. Get away you fired! Eli mä ja mun kaveri, eli toi Videomaster 888. Pelataan kummakin varmaan. Kummakin pelattiin mun muistaakseni. Ainakin se halusi, että me pelataan kummakin. Tai mä halusin, että se sitten pelataan kummakin tätä peliä. Ja niin. Se mä vaan, ui hitto. Hyvää juhannusta kaikille. Nyt on juhannus ja ai hitto. No jees. Eli tästä näin syödään toi tyyppi. Good. Tastes good. Ei äiti, ei nyt. Ei mitä. Mä merkotetaan tässä Happy Wheelsia ja nyt voisit katsotiin. Laitan no joo. Mä vaan pelaan tätä peliä. Ei nyt. Ei. Tänne. Noin. Tämä on loppua suomalainen. Morjens. Et siis nämä voi laittaa nopeasti. Joten nyt kuuntelee hyvää loppua. Katsotaan. Et se voi mun laittaa. Morjens. Ei tarvitse laulaa ottavalle musiikilla. Tai mä en varmaan laita tuohon mitä musiikkia. No. Tämmönen vähän turpomappa. Pam! Ai. Mutta vaihtaisi. Hyvä. Good son! Shut up! Die! Shut up! I don't care. I'm stuck. Oh, I'm not. No, hey. Oh, maybe that's. No. Ihan. Tähän vois ruveta koko tyypin näkemään. Bye! Bye! But I get what you're thinking this day. No! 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 Oh, my. I need to point this in. Oh, my God. Right here, watch out. Don't go back. Go down. Look at nothing. Bam. What the heck? No! Oh! Like a mouse. No! Ei hitto. Oi, mitä tricket. Oi. No voi nyt. Ai hitto! No voi nyt. Miksi tippua
Paina tohon. Hei, lennä taas saavuttaa. I got jumping to the victory. Ai hitto. Se lentää tohon. Mä oon like. Eli pom. No voi nyt. Eli nyt hyppy tuohon. Hyppy tosta. Ennätä. Ei. Jes. Just näin. Just kyllä. Kyllä täs. Kyllä mene. Ei mene. Meni! Mä haluan vetää tää kunnolla. Näin. Ai hitto. Mä haluan vetää tää 2G. Et mä voin vetää tää 2 kertaa. Noniin, pom. Flying to the victory. Pari backflip. Mä voin. Ei kuolla sitä vielä. Oh no! Pogo teki se. Oi! Oi mikä! Ei yli. Nyt on hyppäis vielä. Oi Vittori! Ne ei ole. Ai hitto minä olen. Like a wave in the sky. Se on meissäkin. Mihin se on? Ai sieltä ei tohota. Miina tekee se. Ai. Ei. Mä haluan tehdä 3 kertaa. Tää on hauska vissia. Siinä on kunnon veto näittekstä. Hyviä treffaita. Replay. Nyt ainakin näyttää. Mutta laittakaa tykkäystä. On tämmönen pieni jakso. Nyt me voidaan sitä tämä vielä. Rivetro Talk. Stop. Anteeksi tuo oli. Taas on kopuja. Kopyreitten. Stop. Toi ei oo enää kopyreittiä sen takia. Oi jo hedo. Oi. We have a keihäs. Meillä on keihäs. Keihäs hyvä on, kiva on keihäs. Ai, kiva keihäs. Lävistit mun poikaneke. Hyvä keihäs. Just näin. Ette kuulu mitään. Ai ja sit se mun keihäs sit leis siinä. No, menekää nyt pois. Potkaise sitä. Hyvä poikana. Voit itses. Mene. No voi. Tuo paskos opetti mulle mut lentävän. No niin. To the victory! Eli laittakaa tykkää tästä videosta, jos tykkäsitte. Ja nähdään seuraavan videon parissa. Superpeppu 80 ja kuittaa. Morjens! Älkääkä ihmetellä, miksei alkujuttu tule. Nähdään seuraavan videon parissa. Se on moro!